tyypit, kun mä tein vasta sen videon, niin jotkut tyypit on joudun ongelmiin. Niin and one snack out of the house. Eli mennyt salaa. Pois toista. Joo, mä oon mennyt mun ikkunan kautta. Mä en oo mennyt mihinkään, mä oon vaan jossu meidän pihaan. Ja sitten se koulujuttu. Niin, me oltiin Hämpiksessä. Mä ja mun kaveri oltiin. Sitten ne pojat oli niinku siinä itse Hämpiksessä. Me laskettiin, mä en tiedä. Sitten se näytti ne 2 tyyppiä bussas. Niin mä sanoin, että miksi te bussaatte? Mä en tarkoittanut mitään. Sitten se vaan tuli ja tönäs mut. Ja mulla meni herkot niin paljon, että mä vaan repäsin sen tukkaa. Sitten se piti mun tukas, mutta ei se olisi repinyt sitä. Mä olin ainut, joka repi. Sitten mä katsoin maahan, koska meidän päät oli kiinni maasta. Samoin se. Sitten yksi toinen sanoi, ne pyssyt mä katsoin maata tollo. Saatte katsoa heti tää, koska mä ehkä poistan tän. Kattokaa loppuun. Kattokaa. Mutta bye.